Koittaa hakea Ojala siinä toisena peluina alempana Ruokaston pohja parkkeellaan tuonne maalin eteen. Niin kuin tietenkin puolustajan pitääkin. Ruokaston pohja Salomaa. Salomaa pääsee siihen maalille ja nostaa sisään Samuli Salomaa. Tämän ottelun avausmaali. 2 minuuttia 38 sekuntia. Siinä jätetään Salomalle liikaa tilaa. Ja kyllä Samuli noin osaa käyttää. Viipii siitä maalille ja nostaa rystyltä sisään. Kummallisen passiivisesti siinä toi puolustus pelaa. Salomaa ja käytännössä pääsee kävelemään sieltä vapaasti tuohon maalille ja eipä siinä. Kyllä pelaa alaspäin Rakowskis Saarella ja nopeasti tulee ylös. Nyt on kova Levskisillä tilaa, lähtee laukoon ja se menee siitä. Sitten Kuitusen jaloista sisään. Tuskin menee omana maalina. En ainakaan itse sitä tulkitsisi niin kova. Levskis lähtee laukoon, pääsee omaan ripariinsa ja laittaa palloa eteenpäin. Ja siitä se menee sitten jalan kautta sisään. Näin. Siinä hidastuksena vielä lähikamerasta. Kovalevskis laukoo. Siinä maaralalta hyvä torjunta. Ja se ei ole kauhean vaikea From. From lähtee nostamaan. Siinä Ojala vastassa. Ojala siihen hyvin menee. Sitten Salomaa ja Salomalta tulee vähän vaikea. Ja sen jälkeen se näkyy tulostaululla 2-1. Siinä Oiffin kaksikko. Mitikka ja Liukalampi. Siihen pääsee Salomaan väliin, mutta toi syöttö, vapauttava syöttö siitä epäonnistuu ja näin siihen pääsee sitten Mitikka. Mitikka heittää. Savukoskee. Kovalevskis siihen keskelle. Löytää sieltä Rakowskisin. Sitten Saarella ja Saarella laittaa sisään. Hyvin pelattu paikka. Saarella nousee siihen keskelle. Ja Rakowskis pudottaa. Saarella laukoo suoraan syötöstä 3-1 ajassa 10-31. Kuinka paljon tuolla keskineräisellä vaihdolla siinä sitten oli merkitystä. Joka tapauksessa hyvin siinä nousee Saarella tuohon paikkaan ja Rakowskis jakaa sieltä karkkia. Salomaa laukoo, siihen menee Segerman. Vähän menee ohi, hyvä jatko siinä Segermanilta. Sitten Salomaa siihen keskelle, laukoo, tekee maalin, toinen tänään, Samuli Salomaa syöttäjänä, Jesse Ruokasten pohja, 15:30, tämän ottelun alkamisaika, ja siinä Samuli Salomaa taka-alaseen, laittaa sitten, pääsee taas kämmenelle siihen, tulee sieltä puolustaja jalkojen välistä, siinä Heino pyrkii heittämään takaisin kahdella luomalle, nyt tulee Freudenthal laidasta, ajautuu sinne liian pieneen kulmaan. Sieltä ei pääse sitten kuitenkaan Siponen pois. Freudenthal siinä kuitenkin ujuttaa sen siitä etukulmasta sisään. Freudenthal pelaa tuon tilanteen loppuun. Ajattelin, että siinä homma on jo ohi, mutta niin vaan. Freudenthal siellä vielä pallon kaivaa. Ja onhan siinä toki apuna Ruohonenkin, joka palloa auttaa eteenpäin. Ja sieltä se menee jostain tuomen ohi. Tästä nähdään ehkä paremmin. Freudenthal siinä lykkää sitä eteenpäin ja ilmeisesti Ojala maalin takana pelaa Salomaalle. Salomaa pääsee kääntyy, pelaa Ojalalle takaisin ja sitten löytyy keskeltä Aki Hietanen kiittää Ojalaa siististä syötöstä, laittaa sinne yläseen. Paljon löytyy tilaa tuosta OIF-keskustasta näissä koven vähän pitemmissä hyökkäyksissä. Siinä on sitten uinut tosiaan Hietanen tuohon irtoon siinä varjostajista. Siinä on kaksikin OIF-puolustajaa, mutta ei kumpikaan pelaa Hietasta riittävän selkeästi. Täällä on myös kaksi. Mitikka sekä pohjan kautta palloa liikkeelle. Salomaalla tilaa. Löytää Segermanin. Segerman nyt täällä oikealla operoimassa Ojala ja Salomaa laittaa siitä maalin edestä. Ojala jakamaan herkkua sisään. Ojalalla siis tässä kaksi syöttöä peräkkäisissä vaihdoissa. Ja tuossa kun pikkusen spekuloitiin, että tekeekö Salomaa tänään hattutempun, niin oikeassa olin. Salomaa siinä sai taas tilaa. Tökkää siitä maalin edestä. Hienosti syöttää Ojala siinä. Kaanenkin OIF-pelaajan läpi on pallon sinne maalin eteen. Ja sinällään yllättävää, on kyllä yleensä hyvin luotettava noissa
Hietanen. Saloma laukaus ja neljäs maali Salomaalle tänään. Se on ylivoimamaali, 10 sekuntia ja ylivoimaa jäljelle, jos oikein tuolta noita digitaaleja luen. 35-26, 7-2 Samuli Salomaa, neljäs maali tänään. Se tulee lyöntilaukauksella tuolta kaukaa. Liukalampi on siinä välissä, mutta ei ehdi peittää ja takakulmaan menee. Salomaa tänään liekeissä. Ja näin KV johto vankistuu. Savukoski. Korpiniemi vastaa. Kahilaluoma pallon saa. Riihimäki pyrkii hakemaan nopealla siinä Valkamaa. Valkamalle menee sitten. Siinä Savukoski ei tuota palloa saa. Valkama sen saa sitten niin kuin puoli vahingossa ja laittaa sinne alakulmaan. Joona Valkama taitaa olla ensimmäinen maali tällä kaudella. Hyvää tekee. Tässä vielä uusintana Savukoski siinä. Ei tuota palloa saa, on siihen jo kyllä. Se on ihan mukaan otettavissa, mutta Valkama kiittää, laittaa alakulmaan. Ei ehkä niitä kaikkea paljon. Liukalampi menettää tämän. Saarela pyrkii nopeita avaan. Nyt sieltä löytyy Liukalampi maalin edestä ja Liukalampi laittaa sisään. Sivonen siitä taitaa syöttöpisteen ottaa. Hyvin käännetty sinne ja Liukalampi kiittää. Jää siinä yksi tuohon maalin eteen. Saarela syöttö ei riittävän korkea. Kova on ja Rakowskis on siitä jo lähtenyt tuonne hyökkäyssuuntaan. 8-3. Ja siihen sitten poimittavaksi. Savukoski nostaa painetta sinne Haapaniemeen. Riihimäki ja Riihimäeltä pomppaa siihen Korpiniemelle ja Korpiniemi niittaa sisään. On siinä Kuitunen myös mukana. 8-4. 42-18. Tässä vielä uusintana. Haapaniemi ensin ahtaassa paikassa. Saa annettua Riihimäelle ja Riihimäki siinä ei saa palloa mukaansa. Kuitunen menee siihen vastaan ja sitten Korpiniemi puolestaan poimii kypsät marjat siitä maalin edestä ja niittaa Oiffilaisten neljänne. Tai pois. Hyvin tulee siihen sitten Salomaa. Peittelee Savukoski. Tämä menee sivuverkkoon. Jää pelattavaksi ja sinne menee. Rangaistuksen loppuessa Miitikka saa vielä pallon tuosta. Siihen ei tuomi yllä. Miitikka laittaa 8-5. Tässä maalin tekijä Markus Miitikka. Liukalampi sitä ohjaa, se menee sivuverkkoon, sen jälkeen se jää pelattavaksi. Hietanen ei sitä saa, ja tuomikaan ei tätä saa käteensä. Tässä vielä uusintana ei saa sitä mukaansa. Miitikka siihen menee, Kahilaluoma ja Tuomen välistä se menee sisään. Tuomo Savukoski sinne puolustukseen, ja hyvin haetaan siinä paikkaa, ja sieltä tulee seuraava. Nyt on henki päällä Sipolaisilla, Kuitunen iskee siinä. Maali, ja siitä ei montaa sekuntia ehdi menee edellisestä. 46-10, tämä on 8-6 ja ihan kokonaan uusi peli. Hyvin siinä Lintulo löytää Kuitusen siitä keskeltä, ja Korpiniemi on siinä sitten maskia rakentamassa. Sinne menee. Ja tänne Salomaa. Ruokaston pohja, Kovalevskis takaisin ruokaston pohjalle, Kovalevskis laukoo, ja se taitaa mennä Quickström Hellingin kautta sinne yläkulmaan. Katsotaan vielä siitä hidastuksesta. Joka tapauksessa mies se ruokaston pohja tempasee sinne. Taitaa olla Kovalevskis siinä syöttäjänä, ei vaan Kovalevskis tietenkin maalin tekijä. Quickström Hellingin kautta se menee, ja syöttäjä ruokaston pohja. Tee nyt sitten jalalla siitä eteenpäin, pelaa syvää. Täältä löytyy Rakowskis ja sieltä löytyy Tynkkynen, ja kyllä oli näyttävä maali. Tynkkynen laittaa siitä läheltä ylös, 10 täyteen, 10-6. Oli kyllä hieno syöttö siinä Rakowskisilta. Voitte vielä hidastuksesta sitä tässä ihalla. Saarella laittaa pitkä. Rakowskis kääntää siitä vauhdilla Tynkkyselle ja Tynkkynen on siinä maalin edessä ja laittaa sisään. Oli kyllä hieno, parilla siirrolla tehty maali. Rakowskis laittaa sinne ja ei siinä. Saarella heittää ylöspäin, se osuu siinä matkalla. Sitten Ruohoseen ja Ruohoselta lasit putoo, onneksi lasit päässä. Saarella siinä sitten kättelee ruokasta ja näin on homma saatu pakettiin.
20 minuuttia. Kolmatta kierää pelattu, 10-6. Ja vieläkö saadaan siinä?